Oh, se alkaakin näköjään jo. May I speak? I am here by mistake. I have my own life to live. And you? Spare me. My programming thing is infallible. Se on jakso numero 215. Aivan mahtavaa. Tervetuloa kyytiin. Tämä on Tapasin eteen. Riku, moi. Moi moi. Mahtava meininki, tervetuloa Hessun kahvilaan. Tämä on todellakin jakso numero 215. Ajatelkaa, kuinka hirveän paljon on vettä virannut Mäntänkoskessa sitten, kun viimeksi tapasimme. Ja nyt sataa, kuulkaa hyvät rakkaat ystävät, lunta. Joo, tervetuloa tähän Suomen kevääseen. Tuolla on tommonen niin kuin 5 senttiä varmaan lunta tällä hetkellä. No herra jumala sentään! Jatkuu peli vaan, mutta... Joo, se oli siis Riku, moi, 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 terve vaan Riku, aivan mahtavaa, kiitoksia jälleen kerran. Tämä on siis takavuosien superhittejä myöskin Hessun kahvilan historiikista, jos muistatte, niin noita vanhempia juttuja on tuolla myöskin vielä löytyy fiidistä. Ihan kaikkea ei taida olla tallessa, mutta tota, niin sieltä hessunkahvila.comista löytyy ja tuo on aikaisemminkin soinut joskus kauan sitten. Hieno kappale, hauska tarina. Niin, mutta joo, siis nyt sataa lunta. Ihan käsittämätöntä, siis niin kuin, kuinka tämä keli vaihtelee. On siis niin kuin aurinkoa on ja kesä on ja ihanaa on ja sitten yhtäkkiä seuraavana päivänä on 10 senttiä lunta. No, täällähän ei ole siis 10 ihan täysin, mutta tuolla jossain kaukana Kainuussa saattaa olla, että Teme voisi vaikka raportoida sieltä Kainuun aroilta, että onko siellä kuinka paljon nähty lumia viime aikoina. Mitäpä sulle kuuluu, kuule? Tässähän taas hetki mennyt, kun viimeksi ollaan juteltu. Monenlaista täällä päässä ollut kaikenlaista häslinkiä, kiirettä ja sen tyyppistä ratkaisua. Tässä välillä tapahtui sellaistakin, että Hessun kahvilahan on ruvennut kuulumaan tuolta Epsaniassa asti. Sehän on aivan siis niin kuin mahtava homma. Ei, joo kyllä. No niin, rauhoittukaa, rauhoittukaa. Manjana, ei kun miten ne sanoo siellä. Tota niin, terveisiä vaan sinne aurinkorannikolle. Siellä ei mahda olla lunta tällä lailla kuin täällä. Täällä sitten tämällä keväässä. Kiva juttu sinällään. Malagassa Radio Finlandia 102,6 FM tällä hetkelläkin siellä tulee
uusia ja vanhoja jaksoja ja hieno juttu. Ei muuta kuin palautetta sieltäkin suunnasta osoitteeseen palaute@hessunkahvila.com tai korjaan hessunkahvila@gmail.com. Enhän mä muista enää sähköpostiosoitetta, niin hessunkahvila@gmail.com. Se on siis se osoite, mihinkä lähetätte kaikkea. Mitä ikinä mieleen juolahtaa, kommentteja, tarinoita, audiopalautteita, videoita. No videoita täällä ei ehkä kannata lähettää, koska me ei pysty näyttämään niitä tässä podcastissa, mutta ääntä, sitä voi aina lähettää. Terve, olen Sampo Metsäliit, Mäntän konttorista. Aina kun istun paskalla, kuuntelen Hessun kahvilaa. Esimerkiksi tämän tyyppistä voi lähettää, että missä sitä Hessun kahvilaa kuunnellaan ja mitä sitä oikein siellä tehdään. Joo, Instagramissa ollaan myös sitten aktivoiduttu hiukan tuossa kokeilisinduktiivisesti, eli Hessun kahvilalta löytyy oma Instagram-tili, niin kuin kaikilta nykyajan kunnon ohjelmilta pitääkin löytyä, eli sieltä voitte käydä stalkkaamassa myöskin, mitä täällä tapahtuu. On tänäänkin postannut 2 juttua sinne ikään kuin tiiserinä, että tätä ohjelmaa tänään tehdään. Kannattaa käydä checkin checkkaamassa. Mitäs muuta sitten? Meneekö vähän ruvelle? No ei mene. Kaikenlaista. Uutta Garminia on tullut markkinoille, jos mennään noihin gadget-asioihin, niin sieltähän tuli uudet pyöräilytietokoneet, Edgeä ja tuota niin Forerunneria löytyy nyt sitten uutta Garminilta, katsotaan tuosta garmin.fi, niin tota, muistetaan ne oikeat mallinumerot, siis 945, kun se on se, vai 954, 945, Forerunner, oho, hetkinen, no niin. Forerunner 945. Tämä on itse asiassa mielenkiintoinen laite, koska tämä on nyt se paras malli näistä Forerunnereista. Ja tota, niin tämä Forerunner on niin kuin periaatteessa Phoenix, eli Phoenix-sarjan kopio, mutta satasen about halvempi. Eli tämä maksaa vain 649 tai enemmän, näköjään tuossa Suomen hinta. Katsotaan. Tässä on siis kaikki nämä uudet featureit käsittääkseni. Ja tota, niin niin se enemmän tarkoittaa, että sitä myydään bundlena, jolloin siinä tulee... Mitäs siinä tulee? Siinä tulee... Tuleeko siinä kaksi? Mitä varten siinä tulee kaksi? Ei, niin siinä tulee uintia toi triathlon heart rate strappi niin kuin mukana. Sen bundlessa se on 799 näköjään. Aika stiippi hinta, mutta siis tota niin, siinä on sitten kaksi noita sykeantureita, sykepantoja. Mullahan itse asiassa on noin molemmat. Noin sykeanturi tai pannat. Se on itse asiassa todella hyvää, täytyy sanoa Garminin niin kuin puolustukseksi, vaikka tota, Polarihan tekee ehkä maailman parhaat sykemittarin anturit kyllä, tarkimmat ja niin edelleen, niistäkin myöhemmin tänään. Mutta toi Garminin uintistrappi, mikä siis tähän rintaan kiedotaan ympärille, että sykettä voi sitten uudessa mitata, niin se on kyllä paras, mitä mä oon ikinä käyttänyt. Ja minähän olen siis aina käyttänyt uudessa myöskin sykemittaria. Ja Polarithan on semmosia, että kun ponnistat seinästä, niin sehän on tuolla nilkoissa sen jälkeen. Tämmöisellä pulleallakin miehellä, niin kuin minä, että maha yrittää sen, tämän pitää sitä jotenkin paikallaan. Mutta luuviulut varsinkin kärsivät tästä ongelmasta, että ne ei pysy paikallaan. Mutta tämä Garminin uintistrappi, nimenomaan siis se uinti, ei se triathlon-strappi, jota voi myös käyttää uidessa, vaan tämä uintistrappi, joka on tehty semmoisesta erilaisesta materiaalista. Se on niinku semmoista nihkeitä muovia tai ihmeellistä jotakin kumiseosta, joka pysyy paikallaan. Ja siinä on ihan käsittämättömän outo se koko strapin konstruktio. Siinä on semmoisia lisäpaloja, mitä siihen voi laittaa, että riippuen kuinka pulleja on, niin tätä voi sitten laittaa lisäpätkiä. Jos vertaa Polariin, mikä on paljon sellainen konsistentimpi, että se on vaan semmoinen naru, mitä voi venyttää. Ja that's it. Siinä on siis semmoinen slideri. Niin tässä on semmoinen slideri ja sitten semmoisia lisäpaloja ja kaikkea. Se pitää koota ensin se strappi, tämä Garmin-strappi. Ja tota, sitten kietoa ympärilleen ja syöksähtää uima-altaaseen ja kas, sehän pysyy nimittäin paikallaan aivan käsittämättömän hyvin. Se on erittäin hyvä uintistrappi. Ja nythän kun puhutaan tämmöisestä Garminin tuotteesta, niin nehän on Ant Plus signaalia lähettävät, eli Ant Plus matskua tulee sieltä sillä taajuudella. Ja nyt tuli just Garminin mainoskin samaan aikaan. Kuunteleeko ne tätä liveenä, mistä ne tietää lähetellä? Niin tota... Niin, se siis nauhoittaa itseensä sitä sykettä, koska sehän ei etene veden alla. Ainoa radioaalto, joka etenee veden alla riittävässä määrin, on Polarin vanha 5 kHz taajuus, jota muuten ei enää ole näissä uusissa strapeissa muistaakseni, myös H10 ja niissä Polarin tuotteissa, koska niitä ei ole enää myöskään Vantage-sarjassa sitä vastaanotinta. Eli tämä on vähän niin kuin aikansa elänyt ehkä idea, että sitä reaaliaikaisesti tallennetaan siitä lähettimestä sinne vastaanottimeen veden alla, koska miksi?
koska se voi tallentaa sinne strappiin itteensä sitä. Ja sitten kun saa yhteyden, niin sitten lähettää sen. Ja se toimii Garminilla kyllä hienosti. Täytyy sen sanoa myöskin, että kun sä pysähdyt sinne altaan päähän ja sen verran nouset, että se lähetin nousee sieltä veden alta ja kello on myös veden päällä, pinnan päällä, niin se kyllä tulee se data sieltä hienosti sitten, siis se reaaliaikainen syke. Sitten kun sä lopetat sen uinnin, niin se sitten haluaa synkronoida sen kaiken datan sieltä, eli se siis ei lähetä sinne sitä kaikkea siinä tauolla, kun sä pysähdyt mun käsittääkseni, vaan se synkronoi sen sitten lopuksi. Tämä nyt ei ole ihan 100% tieto, mutta näin mä uskoisin, että se toimii. Mulla on sellainen käsitys nimittäin, että suunto taitaa tehdä niin, että se lähettää sen datan sinne, kun sä pysähdyt pitämään taukoa ja ne nousee ne laitteet sieltä veden alta pois, niin se synkronoi kaiken, mitä se ehtii, niin sinne kelloon. Tämäkin varmaan voidaan varmistaa. Mä tiedän, että siellä kuuntelijoissa on myöskin suunnon asiantuntijoita, niin voitte sitten vaikka kommentoida tähän. Mutta joo, näin siis toimii Garmin ja toi Forerunner, niin se on itse asiassa aika hyvä, mua vähän kiinnostaa. Mullahan on siis, jos et satut muistamaan, niin mullahan on tämä Fenix 5X, joka on jo sinällänsä pari pykälää vanha. Tai siis no nyt on sen jälkeen tullut se 5X Plus vai Plus X, kummin päin se sanotaan. Ja tämähän on sangen tyyris laite, ja mä mietin, että jos mä joskus ostasin uuden kellon, niin mua voisi toi Forerunner kiinnostaa, koska se on vähän niin kuin muovinen Fenix. Eli siis Fenix, äläkä sitten väärin. Niin se on vähän niinku muoviversio tästä rautakellosta, mikä tää on. Tää on kyllä aika hieno, tää on tämmönen poseerauskello tää Fenix, että tää on niinku aika tyylikäs. Ja sit kun tähän vielä, mulla on semmonen metallirannekekki, niin se on aika herrasmiesmäinen. Toi näyttää vähän tämmöseltä urheilukellolta tietysti toi Forerunner, mutta se voisi olla, koska mähän etupäässä pyöräilen ja mulla on niinku oikeastaan enimmäkseen treeni nauhoituksessa on, pois lukien uinti, niin on toi Garmin Edge 1030. Eli siis mä sillä niitten pyöräilytietokoneella etupäässä nauhoittelen noita mun lenkkejä, niin ennen kuin mulla oli se, niin mä käytin tätä Fenixia kyllä ihan pyöräilytietokoneenakin, mutta niin kuin on puhuttu monet kerrat, niin tämä on aika pieni tuossa pyörän tangossa ollessaan tämä laite, ja sitä kautta niin kuin ikänäkö kun vaivaa, niin tommonen isonäyttöinen Edge on paljon parempi. Ja nythän on sitten uusia Edgejäkin tullut, Edge 530 ja Edge 830, niin kuin samaan syssyyn kuin tuo Forerunnerikin. Ja mikä näissä mua tietysti eniten kiinnostaa on se First Beatin metriikat, jotka ovat kehittyneet. Ja ainakin Ray Maker, DC Rainmaker siis sanoi, joka on arvostettu ja tunnettu asiain tutkija ja tämmöinen saitti. Jaha. 14.15. Joo, tuosta tulee tekstiviestiä ja kohta pitää mennä taas, mutta ehditään tekemään juuri lähetystä sen ennen sitä. Niin Ray Maker sanoi, että nämä uudet metriikat tai uudet featureit, ei sanonut noista metriikoista, mutta sanoi uudet featureit, joita näihin etkeihin tuli, niin tulee tuohon vanhaan 1030, joka on siis, jota ei nyt vielä uudistettu. Tuleeko liian 1040 sitten jossakin vaiheessa, mutta siis mikä mua näissä kiinnostaa, niin on tosiaan se First Beatin metriikat, jossa oli nyt sitten tämä, katsotaas, oliko täällä, joo, training status load focus, niin se, eli se osaa nyt sen training load focus on se vissiin sen tuotteen nimi, niin First Beat on kehittänyt tällaisen, että se kertoo, mistä se sun training load, eli se treenin kumulatiivinen kuormitus tavallaan niin kuin koostuu, eli ja sitten se osaa kertoa sulle, että mitä sun kannattaisi tehdä, että niin kuin siis vielä sitä sun kokonaiskuormitusta niin kuin voisit jakaa sillain niin kuin tasaisemmin. Eli täällä on niin kuin anaerobinen, high aerobic ja low aerobic niin kuin tommoset alueet, ja sitten se kertoo niin kuin sen, että kuinka paljon mitäkin sulla on, ja siinä on semmoinen slideri tai pötkö, mikä kasvaa niin kuin siinä näytössä, jos ajattelet, että graafisesti visualisoitte sen nyt silmien eteen, niin siinä on semmoisia pötköjä niin kuin vasemmalta oikealle, ja sitten siinä on semmoinen aluemerkki, että tavallaan niin kuin missä sun pitäisi olla sillä, niin kuinka pitkä sen pötkön pitäisi olla, että onko se siinä alueen sisällä vai onko se ulkona vai alla vai missä se on, ja sit sä niin siitä näet, että ahaa, mun pitäisi tehdä aerobista harjoittelua vähän enemmän tai jotain low aerobista enemmän. Joo, se olisi niin kuin aika niin kuin mielenkiintoinen. Ja sit siellä oli se toinen, mikä mua kiinnosti, oli se body battery, eli body battery, kehopatteri, että siis kertoo, se on näitä First Beatin metriikoita, mitä on niissä hyvinvointianalyyseissä ollut jo ajat sitten,
nyt ne tuo niitä pikkuhiljaa vyöryttää näihin myytäviin juttuihinsa, ja onhan se ollut siis niin kuin monissa laitteissa jo pitkän aikaa. Nyt se tuli tähän Forerunneriin ja tuli näihin Edgeihin, ja se on siis se, että kuinka sen elämässä sua kuormittaa, että aamulla sulla oli batterissa 100 ja nyt sulla on 50, ja latautuuko se yön aikana vai kuormituksia koko ajan kumulatiivisesti enemmän ja enemmän, ja siitä tavallaan niin kuin näkee sen, että miten ne sun voimavarat sitten niin kuin kehittyy. Ja tämä on erittäin mielenkiintoinen mun mielestä. Mä nimittäin seuraan tässä omassa Feeniksissäni, miksi en ole muuten vieläkään siirtynyt siihen Polariin, niin on muun muassa se, että tämä stressin käppyrä, eli mitenkä stressaantunut mä olen ja koska mä palaudun, kun se näyttää niin kun siellä käyrässä sen, että no niin, nyt sä palaudut. Mä oon öisin yleensä aika hyvin palaudun. Nyt on viime aikoina ollut vähän haasteet tuossa palautumisessa, mutta nyt taas täytyy ottaa siitä onkeensa. Siis eihän se mikään mittari ei niin kun itse asiassa muuta mitään, vaan sun pitää itse sitten tietysti tehdä ne muutokset. Ja näinhän se on. Mutta nämä on hyviä apuvälineitä. Hyviä apuvälineitä. Joo, itse asiassa tähän liittyen meillä on tullut palautettakin tuolta meidän mailikasseista. Mailbags. Näin on, nimittäin mailikassit ovat kolisseet jälleen ja siellä on Velogi muun muassa toivottanut, että kiitoksia vaan, onnea uudelle pyörälle, siis sanoin jo etukäteen kiitoksia. Ja Trek Domane on hieno pyörä, kiitoksia Velogi. Käykää tsekkaamassa Velogi YouTubesta, hänellä on hyviä videoita siellä monenlaiseen pyörän rassaukseen ja pyöräasiaan liittyen. Olen katsonut niitä aika paljon itse ja en ihan ehkä kaikkia, mutta aika paljon, melkein kaikki. Oli just Mallorcalla muistaakseni pyöräilemässä ja siellä oli hienoja pyörävideoita sieltä, jos haluatte katsella minkälaista maisemaa siellä on ja minkälaista nousua, niin on kyllä hienoa. Velogin innoittamana muuten pistin tuohon omaan Garmin 1030 eilen lenkillä, jonka muuten ajoin lumisateessa sitten loppuviimen maantiepyörällä, niin pistin ton nousun taso, se on nimeltään taso se kentän nimi suomeksi, niin nousun tämän prosenttimäärän näkyviin. Aika hauskan näköistä katsella, että 8% taisi olla jyrkin nousu tällä mun pienellä lenkkiluupilla, niin tuossa 23 kilsaa, kun mä ajoin. 8% oli jyrkin ja keskimäärin sellaista 5-6% noin mäet, että täällä on ihan hyviä mäkiä täällä keskeisessä Suomessa kyllä. Tuntuu, että täällä on menneen tullen aina ylämäki joka suuntaan. Joo, mutta Polarista puheen ollen, osta vaan se Polar, sanoo Mika mailikasseissa. Olet varmaan huomannut H10 Ant Plus tuen. Olen itse asiassa, mä sanoinkin jossakin, että helsvettihän tässä jäätyy, kun Polarilla on Ant Plus tukea, koska vähän semmoinen tarina on ollut ilmassa, että Polarilla ei sitä ole, vaikka se on ehkä maailman suosituin protokolla ja taajuus tai lähetystapa niin kuin kaiken näköisten pyörävermeitten tiimoilta. No okei, nykyään Bluetooth Smartti, Bluetooth LE on aika paljon, niin kuin niistä löytyy sekä Ant Plus että Bluetooth LE nykyään kaiken maailman powerimittareista ja muista, mutta aika monia löytyy vielä semmoisiakin, missä on pelkkä Ant Plussa. Niin nyt sitten Polarin H10, tämä uusi hieno laadukas, jopa benchmark-tuote niin kuin sykemittauksessa, niin se lähetin tukee nyt myös Ant Plussaa, ja tämä on musta aika niin kuin hieno. Sitten hän jatkaa vielä. Tuostahan voisi myös spekuloida, että tulisiko tuki myös Vantage-sarjaan. No näinpä, tätä odotellessa, että niin kuin jos ajatellaan, että Vantage osaisi ruveta ottaan vastaan Ant Plussaa, niin kuin jostain powerimittareista vaikka ennen muista, niin se varmaan lisäisi niin kuin Polarin suosittuutta niin kuin entisestään. Antaisi ehkä enemmän anteeksi mun mielestä sitä, että Polari ei pysty kilpailemaan kaikkien niiden valtavien feature-määrien kanssa, mitä esimerkiksi noissa ominaisuuksissa Garmineissa on. Mutta se tekee sen, mitä se tekee, niin tosi hyvin. Ja se on mun mielestä kyllä niin kuin taas kerran suunnasta, mulla ei ole silleen hands-on kokemusta, mutta mä uskon, että siinä on aika lailla samanlainen niin kuin juttu suunnallakin, mutta niin kuin Polarilla on se, että ne tekee tosi hyvin ne featureit. Niillä on hyvä niin kuin kokonaisuus mun mielestä. Se niiden flow-palvelu, mistä mä puhunut aikaisemminkin, se on hyvä ja selkeä ja raportit on hyviä ja näin. Mutta jos ne nyt sitten tulisi vielä vastaan, että okei, otetaan Ant Plussaa ja mikä parasta, lähetetään myöskin Ant Plussaa, siis vaikka siitä kellostakin voisi lähettää, niin sitten sä voisit käyttää esimerkiksi vaikka ihan mitä vaan, vaikka Wahoo Bolt
Roamia, mikä on myöskin just tullut ihan uusi tämmönen vahuun niin pyörä head unit, eli pyörämittari, niin vaikka käyttäisit sitä pyörämittarina ja käyttäisit sitä Polaria lähettimenä sykemittarina, mikä ei nyt sinällään ole kyllä sivumennen sanoen hyvä idea pyöräillessä mitata ranteesta sykettä, koska se on yleensä epätarkka, se on aika huono. Ainakin mun kokemus on se. Polarilta en tiedä. Voi olla parempi se niiden anturi. Mutta Garminilla se on ainakin ihan soopaa se sykemittaus, mitä ranteesta tulee silloin, kun ajetaan oikeasti pyörällä. Jos ajetaan stationary tollaan niin kuin paikallaan jossain harjoitusvastuksessa, niin se on ihan ok, koska ranne pysyy paikallaan. Mutta joka tapauksessa, niin tämä on nyt mun visioni olisi se, että okei, mulla voisi olla Polarin Vantage V, missä on todella hyvät monet jutut, metriikat ja monta asiaa tosi hyvin. Muun muassa se aktiivisuusprosentti, mistä mä tykkään, se on musta hienoa, että ne niin kuin kvantifioi sen silleen niin kuin yhteismitallistaa sen kaiken liikunnan semmoiseen prosentin taakse, ja silloin sä voit vähän niin kuin tarkkailla semmoista kokonaisuutta, eikä mitään pelkkää askelten teppausta. Niin sit sä voisit käyttää sitä, ja sit sä voisit kuitenkin käyttää jotain head unitia niin kuin pyörässä ajaessa, niin eli sä voisit ikään kuin pitää sen nauhoituksen päällä. Okei, ajatellaan nyt semmoista tilannetta, että sulla olisi vaikka Polarin se käsivarteen tuleva, jos sä haluaisit heart rate strappia laittaa, niin se käsivarteen tänne ylemmästä tuleva, jonka numeroa en muista, se on joku H jotakin, niin lähetin, joka lähettäisi vaikka Ant Plusalla siihen sun. Kun Ant Plusassa on sekin hieno puoli, että se on broadcast, niin kuin toi lähetystapa, eli se ei ole mikään one-to-one niin kuin suhde, niin kuin me on puhuttu. Eli sä lähetät Ant Plussaan, niin sitä voi ottaa kaikki vastaan, ketkä kuulee sen. Eli se sun kello siinä ranteessa, eli se sun head unit siinä pyörässä, ja näin edelleen. Se voisi toimia silleenkin. Tai sitten, jos on tosiaan semmoinen tilanne, että sä haluat käyttää vaan sitä sun kelloa lähettimen, niin sekin voisi lähettää sinne head unitiin sitä Ant Plussaa. Eli siis, siinä on se aukaisi siis uusia mahdollisuuksia. Koska Bluetoothissa on se ongelma, että se on niin kuin aina niin kuin pariliitos, eli sun täytyy liittää se kahden laitteen välille. Tätä on kierretty muun muassa sillä, että siinä uudessa H10 Polarin lähettimessä taitaa olla semmoinen mahdollisuus, että se osaa lähettää kahta eri Bluetooth-signaalia. Se on niin kuin tavallaan, missä tämmöistä tarvii, no esimerkiksi siinä, että jos sä ajat vaikka virtuaalimaailmassa Swiftillä sisällä harjoitusvastuksella, tiedätte Swiftin, Z-alla kirjoitetaan Swift, vaikka Apple TV:ssä pyörivä tämmönen, tai iPadissa pyörivä, tai tietokoneessa pyörivä virtuaalimaailma, joka osaa ottaa vastaan sen sun harjoitusvastuksen lähettämän powerin, ja parhaat harjoitusvastukset osaa ottaa vastaan Swiftissä tulevan signaalin, että nyt mäki nousee, niin vastus kovenee. Niin siinä tilanteessa, jos sä haluat mitata, näyttää sun syketiedot sillä Swiftissä, siellä televisioruudulla, ja mitata sitä kellolla, että sä saat sen sun aktiivisuustavoitteen ja ne sun kokonaisuus, koska kokonaisuus on se juttu. Sä saat sen kaiken kokonaisuuden talteen, niin sä saat sen myös sinne nauhalle. Eli silloin sun pitää lähettää kahteen paikkaan se. Tämmönen tilanne on esimerkiksi siinä. Tai että jos sulla on just tämmönen tilanne, että sä haluat nauhoittaa kellolla ja sitten head unitilla näyttää, että sä näet sen sun sykkeen, kun et sä aina halua pälyillä 50 vauhdissa polkupyörällä sitä ranteesta, paljon se syke on. Niin sä tarvitset muutamaankin paikkaan, niin silloin tulee tämmönen dilemma, mikä on Bluetoothille ollut vähän niin kuin ongelma. Mutta Ant Plusalle ei, koska se on, vaikka se on vanha, niin se on hyvä. Ja sitten siinä on kaiken maailman valmiita speksejä, mitä mä en tajua, miksei Vahu esimerkiksi nyt implementoinut tähän uuteen. Esimerkkinä se tosi hyvä takavalo, tutka, mikä mulla on se Garminin tutka, RTL511, kun se nyt on mallinumeroltaan, niin sekin on avoin standardi. Jos Polari haluaa, niin se pystyy esimerkiksi vaikka ohjelmoimaan siihen Vantageensa sitten semmoisen feature, että se sun kello tukee sitä takatutkaa, ilman että niillä itsellään on semmoista takatutkaa. Ja mun mielestä tällaista liennytystä tarvittaisiin niin kuin Polarin suunnalta myöskin, että avatkaa niitä rajoja, antakaa mahdollisuuksia enemmän, niin silloin te saatte anteeksi ne semmoiset, että teiltä puuttuu niitä featureita. Siis ei teidän tarvitse tehdä itse kaikkea. Te voitte avata vaan niitä rajoja joka suuntaan, antakaa ihmisten downloadata sitä kamaa sieltä flowsta, antakaa tuoda sinne sitä dataa. No okei, siinä voi olla ongelmia, kun te laskette kaikkea siellä backendissä, mä ymmärrän sen, mutta niin kuin tällaisia, niin kuin toi Ant Plus voi avata semmoisen uuden maailman, jossa kaikki on paljon ihanemmin ja paremmin. Herra Jumala sentään, kukas tuo on? Tuo pitkätukkainen hippi. Herra Jumala sentään, sehän on BLGN featuring Mirex.
Ja biisin nimi on Stuck. Tämä on Bass Rebels julkaisu suoraan YouTubesta. Hessun kahvilan tanssilinjassa. Olkaa hyvä. Pistäkää laakerikengät jalkaan ja tanssikaa. Hessun kahvilan tanssilinjassa pitkästä aikaa myöskin Hessun kahvilan tanssilinjaa tarjolla. Yksi, kaksi. Terve. No niin, sehän kävi kätevästi. Nimittäin Hessu tässä jälleen. Tämmönen erikoinen efekti kävi äsken, että tuli puhelu iPhoneen ja sitten se tietenkin leviää kaikkiin Apple-laitteisiin. Muun muassa tähän iPadiin, jolla tätä ohjelmaa tässä nauhoitetaan ja sekös halvaannutti koko systeemin? Olin juuri sanomassa, että pitkästä aikaa Hessun kahvilan tanssilinjassa siis kuultiin jälleen vähän tanssimusiikkia. Tämä oli suoraan YouTubesta tämmöistä royaltivapaata musiikkia. BLGN oli artisti ja featuring Mirex ja biisin nimi on Stuck ja Bass Rebels niminen jakelija tai kokoonpano tai mikä lie kollektiivi siellä YouTubessa näitä jakelee, mutta sillä hetkellä se sitten poksahti poikki koko systeemi. Mutta nyt ollaan täällä taas, sehän ei tietenkään siellä nauhoituksessa varmaan
kuulu mitenkään juuri, tai en tiedä. Katsotaan, minkälaista töt siihen loppuun sitten jäi. Mutta jatketaan, yhdistetään nämä myöhemmin sitten tuolla leikkauspöydällä. Sen verran joutuu tinkimään periaatteesta, että nyt joutuu vähän tuonne edittiin menemään ohjelman teon jälkeen, kun yleensähän nämä tulee kerralla purkkiin ja turpailla pusikkoon, niin kuin tiedätte. Mutta joo, siis Polarista puhuttiin äsken ja Mikan kommentteihin vastattiin ja siitä, jos meillä pitkä tarina taas kehkeytyykin. Ja hän on myös jatkanut tällä kommentissa myöskin, että tästä Vantagen Antplussan jälkeen, että Oura sormuksesta sen verran, että itsellä on ollut nyt 2 vuotta käytössä ja palautumisen ja unen seurantaan ihan ykkönen. Itse asiassa sormesta saa yli 50% paremman signaalin verrattuna ranteeseen. Ja sen takiahan esimerkiksi sairaalat mittaa sen sormen päästä sillä mokkulalla. Niin ne mittaa itse asiassa ton hapetuksen sillä, niin kuin veren happipitoisuutta sillä sormesta mitatulla mokkulalla. Mutta kyllähän tietysti syke ja, tai sydämen sähköinen toiminta niin kuin edelleenkin mitataan 12-kytkentäisellä EKG:llä. Mutta joo, uskon kyllä sen, että sormesta varmasti saadaan hyvä signaali. Itse asiassa mä kuuntelin tässä taannoin Diginen iltapäivä nimistä ohjelmaa tuosta podcastina. Se on itse asiassa ihan mielenkiintoinen aihe. Oli tämmöisestä just, että 40-vuotiaat urheilee, niin sitten pitää kaikki dataa nauhoittaa. Ja siellä oli itse asiassa Ouran tämmöinen Chief Innovation Officer kertomassa juttuja. Ja mä vähän niin innostuin. Se oli aika hyvä ohjelma ja innostuin sitä ajatuksesta. Ja mua niin alun perin siitä Ourasta niin työnsi luotaan se niiden semmoinen mustanaamio sormusmainen niin kuin, sormuksen layoutti, tai siis että minkälainen se mötikkä se oli se sormus, mutta se oli se vanha, tämä uushan on itse asiassa tosi siro, tai semmoinen niin kuin miehekkään siro, jos näin voisi sanoa, niin se vaikuttaa itse asiassa ihan hienolta, kun mä kattelin sitä, ja eipä kuule ihme, tai aikaakaan, serkkupoikani niin tuossa otti yhteyttä eilen ja sanoi, että joo, tähän on hommannut tämmöisen Ouran. Ja sitten, kun me käytiin tuossa keskustelua chatissa siitä, ja hän kertoi muistaakseni, että jollakin paikkakunnalla on siis tämmöinen, olisiko ympäri Suomea niin kuin Elisalla jotain niitä kokeilusormuksia, tai jollakin muullakin kauppialla varmaan voi olla, en tiedä. Niin siis kun tätä mä just mietin, että miten sä voit ostaa sen sormuksen, kun sunhan pitää sovittaa sen. No mä sitten jostakin vähän pläräilin jotain Ouran sivuja, niin sä sanoit, että sieltä voi tilata semmoisen setin erilaisia kokeilusormuksia. Ja sitten kun sä oot löytänyt sen koon, lähetät ne takaisin, niin ne joskus postaa sulle sen sormuksen. Ja mä mietin, että onpas kyllä aika hidas ja kankea prosessi. Mutta ymmärrän toki, että näin se varmaan täytyy mennä. Mutta sitten, että jos niitä joku myy, sanotaan vaikka Elisa Sopitti tai Teliakauppa, niin sehän on siellä olisi ne koetussormukset, mutta siinä on semmoinen juttu, että sun pitää ottaa ne kotiin vissiin ja kokeilla niitä ja pitää yön yli ja muuta, koska sormethan elää ja turpoo niin kun ja menee laidasta toiseen, ainakin meikäläisellä erinäisistä syistä johtuen varmaankin, niin on tuolla kihlasormuksella niin sen huomannut, että sehän on välillä suuri ja välillä se on pieni, niin että mikä se oikea koko nyt sitten on ja mihin sormeen se kannattaa pistää. Ja muuta. Et siinä on niinku tämmöisiä haasteita, mitä ei ehkä ole tämmöisessä rannelaitteessa, missä sulla on tommonen säädettävä strappi. Onhan niitä Polarilla ollut, just kun niillä on aina vähän niinku koon mukaan ne strapit ollut niissä tietyissä malleissa ja muuta. Ja pitää nyt leikata siinä yhdessä askelmittarissa se sopivaksi se juttu ja kaikkea. Niin se on vähän tietysti siinäkin semmoista haastetta voi olla, mutta sormuksessa myöskin. Mutta joo, näin siis Mikan kanssa keskustelua tässä menossa viime jakson kommentteja. Ja sitten hän jatkaa vielä, että tästä, koska sormesta saadaan helposti se signaali, niin samasta syystä Ouran akun kesto on 5-6 päivää, kun signaali on vahvempi. Joo, sitä se Chief Innovation Officer siinä ohjelmassa myöskin kertoi, että he on saanut sen akun, kun ajattelette sormusta, sehän on pieni kuin mikäkin, niin sinne on kuitenkin saatu sellainen akku, joka kestää 5-6 päivää ja mittaa koko ajan 24-7 kaikennäköisiä vitaaleja ja toimintoja ihmisestä, niin se on aika hyvin. Niin tosiaan näin se varmasti on. Tosin tuostahan tulee taas yksi sovellus lisää jatkaa, mikä on mitä seurata. Mutta kun siitä yhtä täydellistä laitetta ei tahdo olla. Apple Health-integraatio löytyy tästä Ourasta myös. Näin siis Mika jakson 214 kommenteissa. Kiitoksia siitä. Erittäin mielenkiintoista. Ouraa voidaan jatkaa tutkimusta
jos se on ouraa kuulolla, niin tietysti tänne kahvilaan voisi lähetellä niitä testiin, niin siitähän se nähtäisiin. Samoin myös kaikkia muita deviceja voi lähetellä tänne, niin kyllä minä niistä sitten kerron näkemyksiäni ja kokemuksiani. Niin sitähän riittää. Myöskin kuuntelijamme Hannu kiitteli viime jaksosta ja avasi keskustelua harjoittelun kokonaisuuden tarkastelusta. Ja Hannu vinkkasi mulle ton, kun me puhuttiin muistaakseni viimeisenä, kun puhuttiin Flowsta ja näistä Garmin Connectista, ja sitten mä kerroin muistaakseni viimeksi tämän Training Peaksia, ja käytän myöskin, niin kun on kokeillut sitä, niin Hannu vinkkasi sitten Today's Plan, tämmöinen australialainen palvelu, ja että se, hän ei ollut sitä kokeillut itse, mutta että mä voisin testailla. Ja mä kävin sitten rekisteröitymässä sinne, ja vaikuttaa hyvin perusteelliselta. Siis niin kuin se, itse asiassa oli niin perusteellinen se rekisteröityminen, että siellä piti tietää kaiken maailman thresholdeja, piti syöttää sinne ja tietoja ja tällaisia, niin se oli niin monimutkainen se, tai siis ihan järkeenkäypää dataa, siis niitä tarvitaan siinä seurannassa. Mutta niin kuin summa summarum, niin mä en sitten kuitenkaan vielä oikein siitä syttynyt, mutta se yrittää varmaan uudestaan, mutta se mun ilmanen jaksoni on varmaan jo päättynyt. Mutta siinä oli se siis se alkuun käyntiin lähtökynnys, että sinne tarvittiin hirveästi sitä lähtödataa, mikä on tietysti järkevää, koska jos mennään tarkkaan seurata, niin ne pitäisi olla siellä. Mutta sitten siinä oli se, että kun tämä mun kokonaisuus on siis, kun mä puhun kokonaisuudesta, niin se on siis se harjoittelu, nukkuminen, arkiliikunta ja stressi tai sykevälivaihtelu. Mitä, siitä se niin kuin muodostuu tavallaan se kokonaisuus. Ja näiden asioiden välille niin kuin yhteyksien näkeminen. Ja Today's Planissa on, niin kuin myöskin muistaakseni Training Peaksissa on, että sinne voisi periaatteessa syöttää näitä muitakin datoja kuin niitä treenidatoja, mutta mä en halua syöttää, vaan mä haluan, että ne siirtyisi automaattisesti tämmöisestä Garminista, joka 24/7 mun ranteessa niin näitä asioita mittaa. Niin ilmeisesti, en tiedä, tämä ei ole tieto, mutta luulen, että Garmin ei anna niitä ulos. Koska nekin tajuaa, että se on vähän niin kuin niiden bisnes, sama kuin Polari, että ei ne anna niitä ulos, niitä askeleita, ja ei ne anna ulos. Tai itse asiassa taitaa ne askeleet kyllä antaa ulos, niin kuin ainakin tuonne Apple Healthiin. Mutta niin kuin, ja sitten kun Garminilla on vielä se ongelma, kun ne on First Beatin tekemiä ne kaikki laskelmat ja ne metriikat, niin nehän on lisenssoitu niihin laitteisiin. Ne on ostettu kalliilla lisenssillä niin kuin First Beatiltä, niin eihän ne voi tietenkään antaa sitten niiden laskentatuloksia varmaan lisenssiehtojen kavalossa ulospäin. Niin tässä voi olla tällaisia niin kuin käytännön, tämä ei taaskaan ole tieto, tämä on arvaus tai päättelyä. Tässä voi olla tällaisia haasteita näissä asioissa. Miksi tämä on niin hemmetin vaikeaa tämä, niin kuin, että kun ei saada semmoista kunnon kokonaisuutta, kun enää mokoomat viitti itse sitä tehdä. Polari on kyllä aika hyvin yrittänyt mun mielestä niin kuin sitä kokonaisuutta, kokonaiskuvaa saada. Mutta sitten kun taas kun First Beatilla on hemmetin hyviä metriikoita, bodypatteria ja kaikkea, vaikka mitä ressikäpyrää, mutta kun se analyysipuoli on niin köpöä siellä Armenin palvelussa vieläkin. Siis yksittäisiä metriikoita, pistemäisiä asioita mitataan ja sitten niiden pistemäisten asioiden trendejä katsotaan. Eihän se nyt ketään kiinnosta. Tai voihan se kiinnostaa, mutta eihän, sehän se olisi todella mielenkiintoinen asia olisi se, että hei, katso, sä oot harjoitellut tällä ja sun stressikäppyrät muuttu tämmöiseksi. Tai sun paino muuttuu tommoseksi, kun sun stressi on tämmönen, taikka että sun sykevälivaihtelussa on nyt nähtävissä semmoinen trendi sun stressissä, että älä mene tämmöiselle lenkille tänään, vaan mene tommoselle lenkille tänään. Siis ymmärrättekö näitähän? Siis tämähän se on se, mikä ihmistä kiinnostaa. Ei se, että pelkästään, että niinku yksittäisenä asiana mun sykkeeni on tänään, leposyke on tämmöinen. Toki siitäkin voi nähdä, siis, mutta kun se pitäisi yhdistää niihin muihin asioihin. Että kato, sä oot tehnyt tällaista pitkällä aikavälillä, niin sun leposyke on nyt tämmöinen. Tai että sun leposyke on tämmöinen, niin älä tee tommoista tai tee tällaista. Niin kuin mä just sanoin. Ja siis tämähän on ihan, niin kuin, ihan perusjuttu. Ei tarvi olla mikään niin kuin rakettitieteilijä, että keksii tällaisia juttuja. Mutta kun mä ymmärrän siis backlogin ja mä ymmärrän niinku resurssit ja mä ymmärrän kaiken maailmassa, niin kuin sehän se mun ongelma niin onkin, kun mä aina ymmärrän kaiken, niin mä tiedän, että miksi kaikki on niin hemmetin vaikeita. Mutta kun mä haluaisin vaativan asiakkaan, jos mä ostan 1000 euron kello, niin mä haluan, että siinä on nää jutut. Enkä mä halua siihen kelloon, vaan mä haluan sinne backendiin. Taas mä pääsen tässä niinku sykekoho ja stressikäppyrä nousee. Pahuksen systeemit. Mutta siis näin, tämä siis Hannun kommentin kirvoittamana tämä ajatus tässä taas lähti laukalle. Kiitos siitä ja tästä voidaan jatkaa keskustelua. Myöskin Sami on kommentoinut Facebookissa, sun kahvilan Facebook-sivuilla.
Vitsi, kun tää on pientä, kun mä luen tästä kännykästä. Tätä päin tämmöis poikettain tuo. Meillä on Dorman. Me puhuttiin siis Yale Dorman siitä lukosta. Vähän ristiriitaiset tunteet. Se on näppärä ja hieno, mutta laatu jättää toivomisen varaa. Jo asennus vanhaan oveen oli hirmu hankalaa, ja siksi takuuajan jälkeen ilmestynyt tietyissä olosuhteissa toistuva jumitusbugi ärsyttää. Tämä tulee siis ilmeisesti silloin, kun on päivä, jolloin aurinko paistaa suoraan lukkoon, niin se saa sen jumiutumaan. Tämä on kyllä käsittämätöntä. Mitä ihmettä? Lämpö laajenemista tai jotain tapahtuu siellä. Sami jatkaa. Onneksi siinä on resetointiaukko. Siinä lukossa on resetointiaukko. Meillä onkin vakiovarusteena oven lähellä pieni metallipiikki. Aivan loistavaa. Loistava meininki. Vitsi, ovi lukkoon jumis, resetoidaan se. Sitten tässä pääsee. Toivottavasti se ei aukea sillä resetillä. No ei varmaan aukea. Onneksi Abloy lähetti korvaavan lukon, joka tarvitsisi enää asentaa. Eli ilmeisesti tämä on tunnistettu, tämä bugi ja korjattu, mutta Samilla on vielä vaiheessa tämä asennus. Laatu on aika muovista. En näe tämän lukon kestävän 20 vuotta ovessa. Patterit on ihan ok, kunhan tajuaa, että ne kylmenevät oven läpi pakkasella ja ne pitää muistaa vaihtaa säännöllisesti jo ennen kuin lukko valittaa asiasta. Pakkasen kestoa luvataan miinus 25 asti, mutta meillä on toiminut kylmemmässäkin toisin kuin ringi, joka hyytyi tasan 20. Ringi oli muistaakseni se joku elektroninen ovisilmä vai olikohan se joku tämmöinen. Vai ovikellon nappi vai mikä se oli. Nämä jutut pois lukien on hyvä vempain. Lapsiperheessä nimenomaan tosi bueno. No tää on just se, just tää keissi. Patterin loppumisen varalta muuten lukon alaosassa on kaksi nastaa, mihin voi työntää 9 voltin patterin antamaan varavirtaa lainausmerkeissä. Meillä Dorman on integroitu verisureen yhteysmoduulilla ja toimii sen kanssa hienosti. En edes tiennyt, että siinä on HomeKit-tuki. No joo, mulla kai käytännön kokemusta siitä tosiaan on, mutta näin mä oon tuolta internetistä lukenut, että siellä olisi myöskin HomeKit-tuki. Että sä näet HomeKitistä, että se sun ovi on lukossa tai auki tai mikä sen tila on tai näin. Mutta joo, mä en tiedä, se vissiin vaatii sen jonkun wireless-moduulin sitten siihen, että onko liekko se sitten sama kuin mikä se, millä se siihen, siihen verisureen yhdistetään, en ole ihan varma. Mutta aika tommoselta vähän kyllä pieneltä sinksaukselta kuulostaa. Joo, mä kiinnitin huomioon siihen jossain niiden videossa näytettiin, että siellä oven alareunassa on 9 voltin patterille paikka, että tuli vaan mieleen, että miksi, mutta onko se niin vaikea sitten ne vaihtaa ne patterit, että siinä pitää olla semmoinen hätävara, että ne, koska en viitsi nyt vaihtaa, kun se oli niin hankalaa, niin nyt ne päästään loppumaan. Mutta ahaa, minulla on tämä neppari juttu täällä alarannassa, töks laitan siihen patterin, niin nyt se taas toimii, kunnes taas loppuu. Siis meillä, mähän ostin joskus takavuosina, meillä oli kolmekohan niitä peräti vaihdettiin tuonne saunan niin kuin suihkuun, semmoisen oraksen, niin kuin tämmöisen älyhanan lainausmerkeissä. Siinä on semmoinen nappi, mistä painetaan päällä. Ja se aukaisee venttiili ja vettä rupeaa tulemaan suihkusta ja sitten siinä semmoinen valo vilkahtaa vihreänä, kun sä lopetat suihkun, niin jos se suihkun pituus oli niin kuin, suihku on heikko, ei kun suihku niin oli liian, tai sopivan mittainen, että se ei lotrannut liian kauan. Jos sä lotrasit liian kauan, se vilahti punaisena, kun sä päätit sen. Ja jos sä lotrat todella kauan, niin se rupeaa vilkkuun sen suihku aikana punaisena, että hei nyt lopeta jo, ja sit se katkaisee sen suihku. Ja tämä kaikki toimii tietysti sähköllä. Ja ostaessani sen en tajunnut, että siis me tehtiin silloin iso remonttia siellä saunassa, se oli kaikki purettu, että sinne olisi voinut periaatteessa vaikka vetää sähköt, ja mä jotenkin ajattelinkin, että sinne varmaan vedetään sähköt sitä varten, mutta ei. Se toimii pattereilla, tämä hana. Ja se toimii nimenomaan vain ja ainoastaan litiumparistoilla, semmoisilla hemmetin kalliilla sormiparistoilla, mitä ei saa mistään, siis muualta kuin jostakin tietyistä kaupoista. Eli kun ne loppuu illalla, niin sä et saa niitä tuosta lähimarketista. Vaan sä laitat sinne jotain alkaaliparistoja, niin ne ehkä just jaksaa avata sen venttiilin hädintuskin yhden kerran tai jotain. Mutta sitten menee saman tien tyyliin niin kuin päivässä. Sitten myöhemmillä versioilla niissä hanoissa, mitä tuli kolme vaihettiin, kun ne ei koskaan toiminut kunnolla, niin sitten ne ei enää tainnut aueta ollenkaan niillä alkaaliparistoilla. Aivan käsittämätöntä. Ne litiumparistot taas puolestaan, silloin kun se toimi, niin se kesti varmaan vuoden. Tai puoli vuotta ainakin, niin kuin normaalissa käytössä. Niin mä en oikein usko tähän batterihommaan. Siis niinku, tää on se ehkä se tämän jutun opetus. Tän aina tämmöiset batterilla toimivat vehkeet, niin ne on niinku äässistä. Ne ei ole vaan hyviä. Vaikka miten olisi litiumparistot. Ja idea on siis hieno. Mutta noinkin yksinkertainen juttu loppujen lopuksi.
kun hirveä understatement. Eihän ne nyt mitään yksinkertaisia juttuja. Ne on monimutkaisia insinöörityön näytteitä ja hienoja sellaisia lukot ja hanat. Mutta siis niin kun ne vaan siirtää asian asennosta A asentoon B. Niin siihen tarvitaan aika perhanasti sitä tehoa, voimaa, poweria. Ja se, niin uskomatonta kuin se onkin, niin se niin kun kuitenkin sitten loppuu kesken todennäköisesti just silloin, kun ei pitäisi. Josta tullaan siihen, että pitäisi olla joku aurinkokenno siinä, joka lataa niitä pattereita, tai joku semmoinen, että se niinku pitentäisi sitä ikää, tai että Aploillahan on se semmoinen joku ihmeellinen kineettisellä energialla toimiva avain, joka lataa itsensä, kun se työnnetään sinne availpesään. Et siis se toimisi niin vähällä virralla, että se ei tarvitse kuin tyyliin semmoisen heilauksesta tulevan energian, että se lataisi sen akun jotenkin. No, insinööri keksiköön loput, minä vaan innovoin tässä menemään. Mutta näin siis, tämä oli kokemukseni siis sitä Oraksen älysuihkusta, ja sitten siis Orakselle kyllä 110 pistettä siis siitä, erittäin, ja papukoijamerkki kaupan päälle, erittäin hyvää asiakaspalvelua, aivan timanttia, siis ne mukisematta vaihtoi niitä hanoja ja antoi apua ja konsultoi ja oli kiinnostuneita, kun mä kerroin ja yritin debugata ja selvittää, mikä tässä on vikana. Ja muakin kiinnostaisi. Mä halusin, että se toimii. Siis mä halusin semmoisen hana ja mä halusin, että se toimii. Ja se on ihan helvetin kalliskin vielä kaiken lisäksi. Anteeksi, pahoittelut huonosta kielenkäytöstä, mutta siis se ei ollut mikään niinku huono hana, vaan se oli paras, mitä löytyy. Mutta kun se innovaatio oli vielä, niinku se, tämä on se first mover disadvantage, että kun sä oot liian aikaisin liikkeellä innostunut asioista, niin sä joskus joudut tällaiseen tilanteeseen. Dorman Lukon kanssa joudut varmaan vähän samanlaiseen tilanteeseen, että sä oot liian aikaisin liikkeellä, Sami, sä oot tommonen innovaatiomies kanssa, niin sä oot niinku lähtenyt tuohon kelkkaan niinku liian aikaisin. Toivotaan, että se sun uusi lukko on siellä nyt sitten parempi, ja kerrohan siitä, jos joskus kerkeät sen laittamaan, että miten se roilottaa siellä. Mutta hei, oho, nyt ollaan kohta menty jo paussin jälkeistä aikaakin 20 minuuttia. 17.45 näyttää studion kello, siis minuuttia ja sekuntia, ei kellon aikaa. Vielä piti mainita pari juttua. Ostin sähköpyörän, kyllä. Domaanen. Lisäksi mulla on nyt siis sähköpyörä, tai siis ainahan mulla on ollut sähköpyörä. Mähän tein semmoisen sähköpyörän trekin hybridistä, joka itse asiassa muuten tänään varmaan just lähtee uudelle omistajalle. Se vanha pyörä, erittäin hyvä edelleen, mutta mä halusin sellaisen, niitä on itse asiassa meillä nyt kaksi semmoista. Powerfly 5 on tämä malli, jos haluatte katsoa YouTubesta, kun jos haluatte katsoa trekin sivulta. Se on maastopyörä, jossa on keskimoottori, tämmönen Bossin CX-linjan moottori, eli se kaikista tehokkain 75 Nm vääntöä. Tästä voidaan varmaan keskustella ikuisesti niistä sähköpyörien moottoreista, mutta siis semmonen ihan purpose built, eli tarkoitusta varten rakennettu sähköpyörä. Ja sit mulla on se Domaane 5SL, semmonen hiilikuiturunkoinen maantiepyörä. Ja nyt mulla on niinku 20 vuoden harrastamisen jälkeen mulla on niinku mielestäni aika hyvä setup. Koska mä oon huomannut, että meikäläisestä ei ole polkemaan talvella maastopyörällä 30 kilometriä joka päivä. Eikä edes joka toinen päivä. Ja sillä mun vanhalla sähköpyörällä taas, niin noi talvikelit on semmoiselle hybridille joskus vähän liian rankkoja nämä pitkät matkat, koska siinä ei ole niitä jousia. Hampaat irtoo suusta, kun jyristät menemään ihmisten tallomaa lumista pyörätietä 15 kilometriä. Niin, mutta tommonen maastopyörä, se menee kelissä kuin kelissä. Ja luulee kuka sähköpyörätön mitä tahansa, niin sähköpyöräily ei ole mitään mopoilua, vaan se on pyöräilyä. Ja tämmönen purpose built sähköpyörä, jossa on 250 wattinen moottori, joka 1000 kertaa sekunnissa mittaa sitä sun omaa poverias, paljon sä sinne työnnät, ja suhteuttaa sen sitten siihen sen oman työntövoimansa avustustasosta riippuen. Eco, Tour, EMTB tai Turbo. Turbolla 300% sun antamasta tehosta ja Ecolla 50%. Niin siinä välissä on sitten ne eri vehkeet, ja EMTB on sun dynaamisesti mukautuva maastoajoon tarkoitettu mode. Niin se on aivan eri homma kuin kaasulla toimiva sähköpyörä, jolla mä myös poljen, mutta mulla oli peukalokaasu siinä edellisessä. Siinä oli 500 wattia siinä moottorissa tehoa ja näin. Ja mä poljen koko ajan, mutta mä painoin aina välillä kaasua ja ylämäessä painoin kaasua näin. Niin Se polkutuntuma ja se ajotuntuma on tuommoisessa purpose built pyörässä, ja kun se on maastopyörä, siinä on jouset ja isot 2,4 tuumaiset renkaat ja näin poispäin, niin
vitsi miten se on hyvä ajaa huonossakin maastossa ja huonossa kelissä. Ja mä olen nyt itse asiassa, mähän on sanonut 3-4 vuotta sitten jo, että tulee aika, jolloin me mietitään, että millä me ajettiin. Muistatteko, joskus oli sellaisia pyöriä, missä ei ollut sähkömoottoria. Me ei olla vielä ihan siinä, mutta mä voin nyt tällä 4 vuoden sähköpyöräilykokemuksella jo röyhistää rintaan ja sanoa, että mä olen löytänyt esimerkiksi maastopyöräily nyt uudestaan. Mä oon niin huonossa kunnossa, vaikka mä en nyt ihan surkea kuntoinen olekaan, mutta niin huonossa kunnossa, että mä en nauti maastopyöräilystä, jos ei se ole sähköpyörä. Mä en pääse siihen niin kuin flowhun sillä pyörällä. Tolla mä pääsen ihan eri tavalla. Ja se palvelee mua myöskin tässä commuting-liikenteessä, eli tässä niin kuin työmatkaliikenteessä. Paljon paremmin kuin mikään pyörä aikaisemmin. Totta kai mä ajan sillä mun maantiepyörällä lenkkiä kanssa. Se on toinen niin kuin erittäin hieno juttu, mitä ei pysty selittämään, jos ei ole koskaan ajanut maantiepyörällä. Ihminen voi luulla, että pyörä kuin pyörä, se on ihan sama. Polkupyörä on aina polkupyörä. Ei se ole. Pyöräily on täydellistä välineurheilua. Se on aivan täysin kiinni siitä, minkälainen pyörä sulla on, mikä se sun fiilis on, mikä se sun feedback siitä pyörästä on siihen sun kehoon ja mikä se vauhdin kokemus on esimerkiksi. Mä muistan, siitä on varmaan 15 vuotta aikaa ainakin, kun mä ostin ensimmäisen maantiepyöräni. Mä muistan vieläkin sen hetken, kun mä lähdin silloisella kotikadullani ajamaan, niin vaikka mä olin ajanut siis sitä ennenkin pyörällä varmaan 20 vuotta, niin no, menee kohta miinuspuolella ikäänkin, on niin pitkiä nämä luvut, mutta siis pitkään, koko ikäni olen ajanut pyörällä. Suomessahan liikutaan pyörällä siis niin kuin lapsesta lähtien, niin ei ollut niin kuin mitään käsitystä siitä, minkälaista on ajaa maantiepyörällä. Niin hassulta kun se tuntuu, kippurasarvisia pyöriä mulla oli ollut ennenkin, mutta ei ne ollut maantiepyöriä. Se, että sulla on jäykkä runko, kapeet, kovat renkaat ja tietynlaiset välitykset, tietynlainen ajoasento, tietty niin kuin semmoinen setappi. Silloin puhuttiin tämmöisestä alumiinirunkoisesta niin kuin, maantiepyörästä, vanhasta Kjöck-merkkisestä, Kjöck-merkkisestä italialaisesta kaunottarista, joka sitten pöllittiin multa saakeli. Niin siitä huolimatta se oli täysin niin kuin mullistava kokemus. Se oli mullistava kokemus, elämän muuttava kokemus. Puhumattakaan sitten siitä, kun mä muutamia vuosia takaperin, 3 vuotta sitten varmaan, ostin tuon ensimmäisen hiilikuitupyörän, mikä mulla nytkin on. Se muutti taas sen käsityksen siitä. Hiilikuitu. Mä kuvittelin, että no se nyt on ihan sama, kun mä painan näin perhanasta, että minkälainen se pyörä on. Ei se ole. Ei se keveys, mutta se responssi siitä rungosta, se on ihan erilainen juttu. Se on aivan hämmentävää. Ja nyt kun mulla on taas uusi hiilikuitupyörä, mikä on vielä erilainen. Siinä on levyjarrut ja siinä on 32-milliset renkaat. Siis se on tämmöinen gravel-tyyppinen pyörä, mikä on tänä päivänä nyt muotia. Se on aivan erilainen, käsittämätön. Siinä on eessä ja takana tämmöiset Trekin ISOSpeed niin kuin vaimentimet. Se menee niin smoothisti tuolla hiekkatiellä tai huonolla asfaltilla, että sitä on vaikea käsittää. Niin voitteko kuvitella, siis kuinka... Siis pääsettekö te tähän juttuun nyt? Siis se ei ole sama, minkälainen se pyörä on. Ja älkää hyvät ihmiset nyt menkö sinne poveriin ja ostako jotain partakonetta ja saatte pyörän sen kaupan päälle. Niin se on pahinta, mitä voi olla minun mielestäni. Se alentaa pyöräilyn arvoa, pyörän myyjien arvoa ja ihmisten kokemusta ja käsitystä pyöräilystä. Ei semmosia. Pyörä on kuin vaate, se pitää olla sinulle sopiva. Se ei saa olla iso, se ei saa olla pieni, vaan se pitää olla sopiva. Ethän sä voi ostaa semmoista random pyörää tosta vain paketissa ja sitten todeta, että kylläpä on raskasta ajaa pyörällä. Eihän silleen voi ajaa pyörällä. Tai voi kai silleen ajaa, mutta kattokaa Kampi Apina nimisen hienon tyypin video. Se on käynyt läpi sen pyörän joskus takavuosina, kun se komppania on ollut ennenkin. Poveri on ihan ok kauppa, mulle heitä vastaan mitään, mutta siitä tulee vaan niinku roskaa maailmaan, kun semmosia pyöriä jaetaan. Ja varmaan semmoisellakin voi hoitaa kauppa-asioita. Ja mä ymmärrän sen, että kaikki ei halua sijoittaa 1000 euroja pyörää, eikä kaikilla ole edes varaa sellaiseen. Tää ei ole nyt kannanotto sellaiseen asiaan. Halpakin pyörä voi olla hyvä. Jos sulla on 200 euroa, mitä sen pyörä OVH väitetään olevan 250 euroa, niin osta mieluummin sillä rahalla pyörä, käytetty pyörä jostakin harrastajalta. Saat varmasti paremman pyörän kuin semmoiseen uutena 250 euroa maksavan pyörän. Tämmönen räntti pyöräilyn puolesta ja siis edelleenkään tämä ei ole mikään elitistinen räntti. Mä ymmärrän sen edelleen. Minä olen säästänyt hard earned moneya niihin pyöriin ja itse ne on kaikki ostanut. Niin mä oon sitten luopunut jostain muusta. Joku voi ihmetellä, että jumalauta, sillä on tommosia monen tonnin pyöriä, mutta kukaan ei ihmettele sitä, jos joku ostaa 40 000 euroa auto.
sitä mä en niin koskaan ymmärrä, että tässä on niin joku tämmöinen ihmeellinen, niin ihmeellinen vinouma. Mutta siis niin edelleen pyöräily on, se on välinelaji. Se on mitä suuremmissa määrin, se on välinelaji ja sillä on merkitystä, minkälainen se pyörä on. Siihen kokemukseen, minkälainen se sun pyöräilykokemus on. Mutta kaikkia se ei kiinnosta ja se on so be it. Mutta jos harrastat pyöräilyä, niin kiinnitä siihen huomioon, siihen pyörään. Hei, mutta nyt sitten piti kertoa vielä, että Mode Zero, Mode Zero, erittäin mielenkiintoista juttua. Andrea Vassilaari, vanha hyvä ystäväni, tekee musaa. Käy tsekkaamassa, pistä linkin tuohon show notesihin. Mielenkiintoista juttua niin kuin YouTubessa musan tekemisestä ja tota, niin, semmoisesta niin kuin kokeellisesta elektronisesta musiikista ja siihen liittyvistä asioista. Siitä välittyy semmoinen niin kuin into siihen juttuun. Semmoinen aito rakkaus siihen tekemiseen ja siihen musiikkiin ja siihen historiaan ja tarinoihin. Andrea on tuttu mies, mutta paljastuu aivan uusia puolia siitä niin kuin meikäläisillekin. Että se on, sillä on tämmöistä DJ-taustaa ja muuta kaikkea. Se tekee mielenkiintoisia projekteja, mielenkiintoisia. Siellä on vaikka mitä. Käykää tsekkaamassa. Se mun piti sanoa. Mä oon ihan innoissani seurannut sitä sen touhua tossa. Ja tää ei ollut siis mikään maksettu mainos. Ei edes tiedä, että mä puhun tämmöisestä asiasta täällä. Mutta käykää tsekkaamassa. Mode Zero. Mode Zero. Löytyy myös Instagramista juttua ja kaikkea. Joka paikasta. YouTubesta kuitenkin nämä videot löytyy. BlendTech Blenderistä piti puhumani niin vielä, mutta puhutaan siitä vaikka ensi kerralla. Se nyt on vaan Blenderi, mutta se on ihan hyvä ja mielenkiintoinen laite. Voit vaikka pistää kommenttia näistä asioista, jos ne herättivät mielenkiintoasi tai vastaväitteitä tai puolesta väitteitä. Ihan mitä vaan. Audio tai postia sähköllä, sähköistä sellaista. hessunkahvila@gmail.com. Ja nythän tässä on jo menty vaikka kuinka pitkään, niin eiköhän ole jo aika pistää pillit pussiin ja ottaa pistää housut jalkaan ja pitää Hessun kahvilla mielessä, niin kuin sanonta takavuosina kuului. Ei muuta kuin palataan. Minä lähden tästä helikopterilla. Hei hei! Ladies and gentlemen, Hessu has left the building. Join us next week with new exciting stories. Ladies and gentlemen, Hessu has left the building. Join us next week with new exciting stories.